Sarah Barrow 4. eli hän on nyt siinä mahdollisuudessa nousta 3. koska Pandeleela Pang epäonnistui ja Pandeleela Pang oli se 3. ennen tätä kierrosta, mutta hänelläkin tuo 2,7 kertoimena tästä samasta hypystä, jonka ei olekaan samaa. Tämähän on ulospäin 2,5 volttia kerien. Äsken oli sisäänpäin tuo Betancourtin hyppy. No niin, nyt on huippua. Nyt tulee 9. Siinä on ojennuksetkin kohdallaan, veteen tulo on loistelias. Kasipuolikasta vaan, oi. Nyt olisin kyllä ollut sitä mieltä, että siitä olisi hyvin voinut 9 antaa. No ei tullut. Sarah Barrow kuitenkin 2. Julia Propopczukin taakse Pandeleela Pangin eteen. Maria Kurjo on hypännyt hyvin. Hän on 6. Taaksepäin 2,5 volttia taittaen on 2,9 vaikeusasteeltaan. Vähän yli menee tuo hyppy, muuten aivan mahtava. Ei se pahasti ole yli, mutta antavatko tuomarit 8 sitten kuitenkaan? Eivät anna, 7,5, mutta 65 pistettä on hyvä. Hänkin menee Pandeleela Pangin edelle, eli nyt on siis Propopczuk, Barrow, Kurjo kärkikolmikkona, kun 4 vielä jäljellä. Molemmat kiinalaiset siis vielä hyppäämättä, joka tietysti muuttaa tuon kärjen asetelmia ihan toiseksi todennäköisesti. Rosalind Filion ensin kuitenkin alas. Nyt hänellä on vielä tuo käsin seisonta hyppy jäljellä ja se tulee nyt. Taaksepäin 3 volttia kerien 3,3. Hyvä hyppy. Ei erinomainen, mutta hyvä. Pelastaa tuossa veteen tullessaan hyppyä, joka oli painumassa yli. Seiska ja 2 7,5 tietää yli 70 pistettä. Filion 6. Sitten toinen näistä ylivoimaisesti johdossa olevista kilpailijoista, eli Kiinan Xi. Samat hypyt hyppäävät kiinalaiset tälläkin kierroksella, eli taaksepäin 3,5 volttia kerien. No nyt ei ole enää niin hyvä. Nyt on sitten muuten kaikki kunnossa, mutta jostain syystä tuo veteen tulo ei nyt olekaan sitten täydellinen niin kuin tähän asti. Nyt tulee varmasti jo eroja kiinalaistenkin välille. Vaikea uskoa, että Ruolin Chenkin tekisi tuollaisen alastulon tai veteen tulon. Tuossahan ei ole vielä mitään ongelmaa, mutta veteen tulossa on 6,5 ja nyt ollaan sitten siinä tilanteessa, että Tonya Couchilla ei enää ole kyllä mahdollisuuksia, mutta Ruolin Chen siellä viimeisenä hyppäjänä voi hyvinkin jopa ratkaista pelin tässä 4. kierroksella. Tonya Couch on viimeistä edellinen 3 kierroksen jälkeen ja hän lähtee taaksepäin 2 volttia 1,5 kierteellä ja niin kuin näette, käsin seisonnasta lähtevä hyppy 3,2. Ei ole sekään hyvä. Muuten on ihan ok, mutta veteen tulo, se jää ali tuo hyppy. – 70 pistettä välierissä, nyt 62,4 ja 9, mutta tippuu 10 tämän
naisen hypättyä tuolta alas. Ruolin Chen ja sama tosiaan kuin maan naisellaan. Eli taaksepäin 3,5 volttia kerien. Hänelle riittää seiskat mennä yksin johtoon. Pari viimeistä kierrosta he ovat olleet siinä kanssa siis tasapisteissä johdossa. Seiskan pitäisi olla ihan helppo juttu Ruolinille. Uskomatonta, että ne tekevät tai he tekevät ihan samalla tavalla virheitäkin nuo kiinalaiset. Oi. 67 pistettä sai Xi. Eli 6,5. No se on ehkä en tiedä. Oliko tämä vielä enemmän ali tuo hyppy? 6,5 sai siis 2 kertaa ja kerran 6. Ja JC. Pelkkiä 6 ja uskomatonta, mutta totta. Xi on johdossa yksin, vaikka epäonnistui pahemman kerran hypyssään. Niin lähellä ei kuitenkaan ole edes Julia Propopczuk, että hän nyt voitosta ehkä voisi taistella, nimittäin 30 pistettä Julia Propopczuk Xin takana. Hopeaankin on yli 20 pistettä. Viimeinen hyppykierros alkaa. Enää 12 hyppyä jäljellä. Kiinalla ylivoimainen kaksoisjohto, joka pikkuisen kutistui, mutta vain niukasti viime kierroksella. Ja Ukrainan Julia Propopczuk on nyt vahvasti kiinni pronssimitalissa. Tällä kierroksella on vain 2 alle 3 kertoimista hyppyä, muilla on 3 ja 2. Niin myös Orozkolla. Orozkohan on aika lailla jo menettänyt peliä, 10. on, mutta tämä on yksi hänen parhaista hypyistään. Mukavahan se olisi Orozkollekin päättää 70 pisteeseen tämä 7,5 arvostelutuomaripistettä voimaan kaikilta, niin se tulisi aivan niin hellämielisiä eivät tuomarit olleet. 68,8 pistettä. Ja sitten Julia Propopczuk. Hän hyppää kierrehypyn niin kuin suurin osa tällä kierroksella taaksepäin. 2,5 volttia 1,5 kierteellä taittaen 3,2. Siinä on kerrointa riittävästi, kunhan hyppy onnistuu, niin tällä voi hyvin Propopczuk varmistaa mitalinsa. Sen väri toki taitaa olla pronssinen tai himmein, jos ei mitään ihmeitä tapahdu, mutta tällä kyllä tarataan väkevällä otteella mitaliin kiinni. Hyvä, aivan mahtava tuo veteen tulo. Kun hän oli jo valmiiksi sillä kolmossijalla, niin tämä on kyllä vaikea ohitettava tämä hyppy. Hymyähän siellä on oikein leveää sellaista. Kasit 76-80 ja kyllä se mitä ilmeisimmin pronssia tietää tässä kisassa. Siellähän on siis Sarah Barrow kovin uhkaaja ja katsotaan sitten kun hän tulee vuoroon mitä häneltä vaaditaan. Laura Marinolla edelleen alle 3 kertoiminen hyppy ja se sarja on nyt helpottunut eteenpäin 2,5 volttia koko kierteellä taittaen on tämä hyppy. Hyviä hyppyjä, erittäin hyviä, mutta valitettavasti sarja on liian helppo. Seiska puolikasta ja 65 pistettä. Kiinalaiset ovat ottaneet enemmän pisteitä 4 hypyllä kuin Laura Marino 5. Victoria Lamb on viimeistä edellinen, eli hän taistelee nyt sitten tuon Laura Marinon kanssa. Ja
2,89 on pisteet Marinolla. 60,5 pistettä, niin he ovat tasoissa. 61 pistettä Victoria Lämpille, niin hän jättää viimeisen sijan tässä. Tai ei joudu viimeiselle sijalle, ei hän ole koskaan vielä viimeisenä ollutkaan, mutta 11. Kyllä tällä tulee hienosti pisteitä. Ensimmäinen ja viimeinen hyppy Lämpillä taas hieno. Sillä välillä sitten paljonkin toivomisen varaa. Seiskapuolikkaat ja 72 pistettä. Erittäin hyvä. Viidestä hypystä 2 on kunnossa. 3 kanssa vielä paljon töitä. Näin sitten Pandele Lapang, vähän surullisen hahmon ritari tässä kisassa. Julia Propopzuk on karannut sellaiseen johtoon, että Pang ei missään nimessä kympeilläkään saavuta sellaista pistemäärää, eli ei tarvitse jännittää. Tässä vähän ohjaaja luo turhan päiten tuota kaksiin kamppailua, koska se on mennyttä. Hyvään hyppyyn Pang lopettaa. Voi nousta 6. sieltä ylöspäin, mutta ei mitaleille, ellei kiinalaiset sitten tule 0 pistettä sieltä. Olympiapronssimitalisti ottaa 8 tästä ja 76,8 häviää siis Julia Propopzukille yli 20 pistettä. Maria Betancourt. Venezuelan kilpailijalla on taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä taittaen. 3,2 siinäkin, ja tätä hyppyä näemme nyt 5 kertaa peräkkäin. Tonja Kauts hyppää sitten jonkun muun. Veteen tulo on se ongelma. Ponnistus on vahva. Katsokaapa miten korkealle hyppää. Todella valmis hyppy tuossa 6 metrin korkeudessa jo. 8 jää voimaan, 2,7 puolikasta. Sarah Barrow. Sama hyppy. Hän on 4. Päästäkseen Julia Propopzukin yli hänen pitää saada 9 puolikkaat jäämään voimaan. Se on hieno, mutta ei taida nyt siltikään riittää. Vähän vakavaksi vetää Propopzukia, mutta ei tarvitse vetää. Ei tästä niin paljon tule pisteitä millään. Ei millään 9,5 jää voimaan 3 kertaa. Mutta 80 pistettä siitä voi tulla. Se ei riitä siis. – 80 pisteeseenkin vaaditaan 8 puolikkaita. – 76,8 kasit jäävät voimaan ja hän on 12 pistettä jäljessä, ja sehän on ihan selvä, että ei tuossa todellisuudessa tarvinnut jännittää mitään Propopzukin, mutta ehkä siinä on niin jännittynyt tilanne, että ei osaa loogisesti laskea noita pisteitä tuossa tilanteessa, että mitä sieltä oikeasti kaverilta vaaditaan. Maria Kurjo ei pääse ykköseksi muuta kuin kympeillä. 8 puolikkaat 2. Sarah Barrowin rinnalle ja 7 puolikkailla menisi 3. tässä vaiheessa. Eipä se ole oikein hyvä nyt Maria Kurjon hyppy.
missään tapauksessa huono ole, mutta jos nyt ajatellaan noita sijoja, niin tässä vaiheessa voi tietysti kolmanneksi mennä. Riippuu siitä, tuleeko ne 7 puolikkaat tulevat, ja näin kolmanneksi eli Pandele La Pange tippuu 4. Propopzuk, Barrow, Kurjo tällä hetkellä 3 kärki. En tiedä mitä siinä jännittää nyt Maria Kurjo, vaan tuo Julia Propopzuk, nimittäin kiinalaiset ovat niin paljon edellä, että heidän täytyisi tulla melkein mahaplätsi sieltä, että hän pronssinsa kirkastaisi, mutta 8. ja 9. olevat Filion ja Couch eivät millään yllä häneen, eli Propopzuk on ihan varma pronssimitalisti ja kiinalaisten täydellisellä epäonnistumisella jotain parempaa. Rosalind Filion sama hyppy edelleen 8. sieltä hän pyrkii eteenpäin. Hyvä lopetus. Seiskaa 67.2. Hän on vähän pettynyt ja kieltämättä se oli paremman näköinen hyppy. No niin, sitten ratkaistaan jo osittain kultamitalin kohtaloa. Xi sai anteeksi edellisen kierroksen epäonnistumista ja hän johtaa pikkuisen Ruolin Cheniä, mutta siinä on se kaksikko, joka ratkaisee kirkkaimmat mitalit ja heillä on sama hyppy, se mitä tässä nyt on nähty, tämä kierrehyppy koko ajan. No niin. Siinä on sitten vielä mahdollisuus Ruolin Chenillä. Onhan tuo hyvä. pistettä. 80 pistettä. Se ei ole sellainen, mitä varmasti Xi halusi, mutta totta kai hyvät pisteet, mutta kun sieltä on olympiavoittaja, maailmanmestari tästä kisasta, viimeisistä kisoista tulossa vielä viimeisenä alas, niin ei voi olla kyllä ollenkaan luottavainen Xi siihen, että hän tässä maailmanmestaruuden voittaa. Tonia Couchilla helppo. Ulospäin 2,5 volttia on tämä lopetus ja siinä on vain 2,7 kerrointa. 9. oli Tonia Couch ennen tätä hyppyä ja mitään huippupisteitä, yhteispisteitä ei voi tulla, koska se on niin helppo hyppy, mutta kauniiseen hyppyyn hän lopettaa. 9 jäävät voimaan ja yli 70 pistettä. 8. tässä vaiheessa ja jää siis 9. kunhan Ruolin Chen sieltä alas tulee. No niin. Sen verran oli jäljessä, että tarvitsee 9 ja 2 9,5, jos oikein laskin, niin voittaakseen kilpailun, eli aika lailla täydellisen hypyn. Se on loistava. Jos tulee 3 9,5, niin se on siinä. Ruolin Chen on jälleen maailmanmestari. Kovat hermot. Jos tulee pelkät 9, ei riitä. 9,5 riittää ja 2 9,5 ja 1 9 riittää. Siinä on pienin, mikä riittää ykkössijaan. Siellä on siinä niin kuin ei olisikaan. Ei riitä. Kakkoseksi menee. 2 9 ja 1 8,5 ja uusi maailmanmestari on nähnyt päivänvalon 15-vuotias Xi. Ja JC ei ainakaan näytä tunteitaan. No se on kiinalaiselle
luonteelle ja kulttuurille tyypillistä, että siellä ei lähdetä villiin voiton tanssiin, kun on maannainen voitettu, ja Julia Propopzuk on taas onnesta riemuissaan, kun revetä onnesta bronssinsa takia, ja se on hienoa, että ne tunteet näytetään. Tässä on vähän niin kuin kaksi konetta, jotka tulivat suorittamaan tehtävänsä ja ovat sen tehneet. 1. ja 2. ilmeettömiä. Julia Propopzuk täysin onnellinen tuosta kolmossijasta. Sarah Barrow jää 4. Maria Kurjo 5, Pandele Lapang 6, Maria Betancourt 7, Rosalind Filion 8. Tonia Kauts oli pahin pettymys tässä kisassa, hän jää 9. Siinä on kunniataulukko. 1. ja 2. välillä ei ole paljonkaan eroa, mutta Julia Propopzuk häviää 30 pistettä hopeamitalin, ottaa kuitenkin hienosti pronssia ja voittaa toistakymmentä pistettä Sarah Barrowta. Siinä kaikki tilastot. Näin on tämän päivän kilpailut uimahyppyjen maailmanmestaruuskisoissa käyty. Näin on kaikki tältä erää valmista tämän päivän osalta. Jatketaan huomenna uimahyppyjen osalta kello 11, mutta uintilajejahan vieläkin nähdään, koska vesipalloa on seuraavaksi luvassa samaisista maailmanmestaruuskisoista. Tero Kainulainen johdattaa teidät sen lajin saloihin. Kiitokset omasta puolestani ja me tapaamme huomenna kello 11.